Disney-tierlista. Mitäs tällä kertaa? No pahikset. Mä oon pienestä asti rakastanut jo Disney-elokuvista niitä pahiksia, koska ne oli totta kai ne niljakkaat ikävät kaverit, jotka sai aina niistä elokuvista paljon jännittävempiä. Mutta ketkä on mun mielestäni kaikista vahvimmat Disneyn pahikset? Otetaan sitä selvää. Tehdään jälleen kerran uusi tierlista. Herran tähän täällä on paljon, mutta täällä on kyllä paljon myös epäolennaisia hahmoja. Mä tuun aika itsekkästi pikappaamaan täältä mun mielestäni sellaisia tärkeimpiä, joten ihan kaikkia näistä mä tuun listaamaan. Ensimmäisenä napataan täältä komeat rintakarvat omaava Gaston, totta kai Beauty and the Beastistä. Ja mun täytyy samaten sanoa, että mä oon aina pitänyt Gastonista nimenomaan sen takia, että se on niin överi, egoistinen, maskuliininen, toksinen mies kuin vaan voi olla. Kaveri saisi iskettyä kylästään kenet tahansa naisen, ja kuka tahansa nainen mielellään ottaisikin sen, paitsi Belle, joka on kiinnostunut aivan muista asioista kuin Gastonin rintakarvoista. Ja kun mä koitan tosissaan miettiä, että mitkä asiat tekee Gastonista pidettävän, niin niitä on todella vähän. Mutta jostakin syystä itse henkilökohtaisesti mä tykkään ihan älyttömästi tuosta hahmosta. Varmaan siksi, että se on niin koomisen maskuliininen ja niin ärsyttävä äijä kuin voi vaan olla. Sitten Lumikista tää paha kuningatar. Kerro kuvasti, ken on maassa kaunehin. Klassikkotarina, mutta en ihan hirveästi kuitenkaan välitä, mutta mä kuitenkin aion laittaa tämän fainiin sen takia, että tämän designi aina kammotti ja pelotti mua ja sen suomenkielinen ääni oli myös jotenkin todella vaikuttava mun mielestäni. Ja se kun se muuttuu noidaksi ja antaa omenan Lumikille ja kaikki, mä pelkäsin aidosti pienenä tätä kyseistä hahmoa ja sen vuoksi se ansaitsee paikkansa fainista. Sitten Tuhkimosta paha äitipuoli. Mun täytyy samantien sanoa, että tää on mun mielestäni yksi hirveimpiä Disney-pahiksia. Se on samaan aikaan, sillähän ei ole mitään taikavoimia tai mitään ylenpalttisia muita voimia. Se on vaan todella tiukka, kontrolloiva, mielipuolinen äitipuoli. Mun on pakko laittaa se bestiin. Mun mielestä tää on ihan hirvittävä designiltaan. Mä en ikinä oikein tiennyt, mitä mä ajattelen siitä. Hetkellisesti se saattoi näyttää aavistuksen reilulta, mut sitten ihan yhtäkkiä se saattaakin räjähtää ja olla jotenkin tosi arvaamaton pelottava. Se antoi mulle tosi paljon outoja signaaleja pienenä. Se selvästi kadehtii Tuhkimon kauneutta ja sen omat tyttäret nyt ei ole välttämättä niitä maailman näteimpiä. Ja sit se polkee jatkuvasti Tuhkimoa alas ja kontrolloi sitä ja orjuuttaa sitä. Ihan hirveä hahmo. Todella, todella kuumattava. No sitten Pinokkiosta noi kaksi idioottia. Mä en edes muistanut nimiä. Oliko Rehti Repo ja sit toisen kaverinsa. Hei, Fidili, hei! Me käymme teatteriin! Se on ainoa asia, minkä mä muistan tuosta elokuvasta näitten osalta. Joo, ne houkuttelee Pinokkiot pois kaidelta tieltä ja on muutenkin ärsyttäviä niin edelleen. Ei mitään ihan hirveästi sanottavaa, mä laitan varmaan mehiin. Sitten, mä tiedän, että tää on siitä fantasiasta, ja se on ihan älyttömän hieno leffa, by the way. Ja se kohtaus erityisesti, missä tää demoni on, niin se on ihan äärimmäisen siisti. Ja joo, se on kyllä tollanen niin kuin suorastaan edustaa purepahuutta, mut se on designin puolesta ainoastaan hieno, mutta eihän siinä juurikaan persoonaa. Mä laitan fainiin tuohon. Ursula pienestä merenneidosta. Tää menee suoraan bestin ykköseksi. Mä rakastan tuota diivailevaa Ursulaa, joka omilla lonkeroillaan saa vietyä Arielin äänen ja sen juonittelee ja kaikki se sen biisi ja koko sen olemus. Mä rakastan ihan kaikkea tässä tuhannen hahmossa. Äärimmäisen pelottava, erityisesti sen elokuvan lopussa, kun se saa sen Tritonin valtikan ja se muuttuu jättiläiseksi ja sit se dominoi ja kontrolloi valtameriä. Ja Ursula on täydellinen esimerkki sellaisesta Disney-pahiksesta, joka manipuloi sitä sankaria. Se on todella inhottava, mutta samaan aikaan jotenkin tosi pidettävä. Mä en yhtään syytä tai ihmettele, jos joku pitää Ursulaa kaikista niinku lempparimpana hahmona siitä kyseisestä elokuvasta. Ursula on ihan sairaan makee. Kapteeni Koukku. Mun täytyy sanoa, että mä en ole ikinä ihan hirveästi välittänyt Peter Panista. Mutta sen elokuvan paras hahmo on nimenomaan Kapteeni Koukku. Ja se on ehkä yksi ainoita syytä, minkä takia vielä tänä päivänä mä voisin katsoa sen. Se ei kuulu mun omiin nostalgisiin elokuviin lapsuudestani. Mutta täytyyhän mun tunnustaa, että tää on hieno hahmo. Mä laitan sen tähän painiin. Sitten täältä löytyy Scar. Musta tuntuu, että tässä videossa saattaa olla ruuhkaa bestissä, koska mä tykkään kyllä tosi paljon useista pahiksista. Scari, mun mielestä se ansaitsee paikkansa Ursulan ja pahan äitipuolen keskeltä.
Scar oli ihan lapsesta asti yksi mun lempparihahmoja. Mua huvitti jotenkin se olemus aina elokuvan alkupuolella, kun se vitsailee Simballe siitä, miten hyödytön se käytännössä on. Ja sit kun siitä alkaa paljastua niitä puolia, että se aikoo käytännössä tappaa Mufasan ja hyenoiden kanssa ottaa vallan itselleen, niin se oli ihan sairaan kiinnostavaa. Ja sit se, kun se onnistuu tappamaan Mufasan, niin mitä se tekee Simballe? Se karkottaa sen menemään pois ja käytännössä pistää vielä hyenat sen perään, että ne vielä nirhaisi sen lopuksi. Ihan hirveä setä Simballa, mutta aivan sairaan hauska hahmo samaan aikaan. Skaari on niin, niin hauska, että mä toivoisin, että sillä olisi ollut vielä enemmän ruutuaikaa Leijonan kuningas ykkösessä, koska tietenkään sitä hahmoa ei juuri nähdä Leijonan kuningas kakkosessa ja kolmosessa. Se oli liian hyvä hahmo tapettavaksi, mutta... No, Scar on ihan huikea. Mä tykkäsin designista tosi paljon. Itse asiassa musta tuntuu, että mä pudotan pahan äitipuolen tuohon ihan vaan sen takia, että sillä ei ole mitään omaa tunnusbiisiä. Ja Ursulalla ja Scarilla taas ne on aivan bangerit. Joten se on ainoa syy, mikä riittää tiputtamaan tämän naissiin. Sitten! Cruella de Vil on kaikista kauhein ja pelottavin. Mä tykkään tästäkin niin paljon! Se menee pestiin. Siis 101 dalmaattialaista. Tää ei ollut itänsä sellainen elokuva, mitä mä lapsena katoin. Mutta mä oon aikuisiällä kattonut useita kertoja 101 dalmaattialaista ja todennut, että se on oikeasti yksi parhaimpia Disney-leppoja, mitä on. Siinä on ihan sairaan hauskaa dialogia, sairaan hyvät deliverit monessa kohtaa. Siinä on niin moni asia tehty hyvin ja erityisesti tää tuhannen hahmo on kaikessa ärsyttävyydessään kantava voima. Tyyppi haluaa itselleen viattomia koiranpentuja, että se saa niistä itselleen vaan turkiksen päälle. Ihan hirveä hahmo. Ja sit millä tavalla se alkaa hyödyntämään rikollista toimintaa, että se saisi itselleen ne niin häikäilemätön kuin voi olla. Sitten, oi rätikän! Mä rakastan basilhiiriä mestarietsivää. Erityisesti siinä se suomen kielen duppi on jotenkin aivan todella maaginen ja jäänyt mun mieleeni. Isä! Se pikkunen hiiri, sen ääni on jotenkin niinku jäänyt jonnekin tänne niin syvälle, että se ei koskaan lähde sieltä. Vitsit, Ratikan on ihan sairaan hauska hahmo, mutta ihan älyttömän pelottava, etenkin elokuvan loppupuolella. Ja se on mahtava, kun se aina flippaa siitä, kun sitä sanotaan rotaksi, vaikka se on literaali rotta. Mutta, mä jopa haluaisin nostaa sen tänne naissiin. Mä tajan laittaa pahan äitipuolen taakse. Tuohon kohtaan. Jos ette ole nähneet Basilhiirtä, se on mun mielestäni aivan liian aliarvostettu Disney-leffa. Kattokaa se tänä iltana. Se on niin maksimaalisen hyvä. Erityisesti se suomiduppi on niin nostalginen. Sitten Robin Hoodista tää kuningas. Se menee suoraan terässä, ei mitään sanottamaa. Vihan sitä leppaa, vihan tuota. Sitten Hertta kuningatar tosta Liisa Ihmemaassa. Henkilökohtaisesti mun täytyy sanoa, että mä en juurikaan pitänyt siitä. Totta kai tääkin oli sellainen kuumottava hahmo, ja erityisesti siinä lopussa, kun se koko armeijansa kerran niin kuin jahtaa Liisaa, niin se oli ihan sairaan pelottava. Mutta, tää henkilökohtaisesti kuuluu mun omiin lemppareihin. Mä tajan laittaa tään... No on se ihan fine kuitenkin. No sitten, Pocahontasista tää kuvernööri. Siis tätä ei yleensä luokitella miksikään ikonisimpien Disney-pahisten joukkoon. Mutta mulle Pocahontas on lapsuudesta asti hyvin nostalginen. Mä oon nähnyt sen niin lukemattomia kertoja. Ja mun mielestäni tää on yksi sen elokuvan vahvimpia hahmoja. Mun mielestä erityisesti suomiduppi on todella hyvä sillä. Sillä on hyvä lauluääni niissä muutamassa biisissä, missä se laulaa. Ja erityisesti siinä loppupuolella, kun se osoittaa selkeitä aggressiota intiaaneja kohtaan, ja se haluaa lopulta murskata ne kaikki omilla aseillaan sillä verukkeella, että Smith ollaan panttivangiksi viety. Mun mielestä se on ihan sairaan ärsyttävä, viheliäinen, realistinen hahmo. Ja jopa laittaa sen tohon Gastonin taakse, tuolle paikalle. Karhun elämään! Jälleen kerran mun täytyy sanoa, että mä en tykännyt tästä elokuvasta. Mä laitan molemmat tämän käärmeen ja tiikeriin suoraan mehiin. Vaan mitenpäs hyenat Leijonakuninkaasta? Mä en ikinä tavallaan ajatellut niitä pahiksina. Mun mielestä hyenat oli enemmänkin sellainen niin kuin muumien haisuli, että ne vaikutti ihan kivoilta tyypeiltä, mutta sitten oli aina tosi ärsyttäviä. Mä en jotenkin ikinä pienenä ehkä hoksannut, että nehän niin kuin yrittää surmata Simban ja ovat niin oikeasti aika ikäviä. Mutta nimenomaan nämä kolme, miksi mä muistan näiden nimejä, It oli ainakin se yksi. Muistan, että ne oli aina sympaattisia, kivoja. Mä laitan ne fainiin. Sitten täältä löytyy kaikkien aikojen hauskin, ehkä hauskin Disney-pahis. Täällä on muutama, joka haastaa sen. Hades Herkulesista.
Ja jälleen kerran, tää on ihan automaattinen best-kategoria. Mä tajan laittaa tuohon Ursulan taakse. Mun on tosi vaikea luopua tästä Ursulaa ykkössijasta. Hades on ihan älyttömän hauska. Ja se on tavallaan jännittävää, että kuoleman jumalasta Hadeksesta tehtiin siihen elokuvaan näinkin hauska. Se olisi voinut olla sellainen suorastaan demoninen ilkeä ilmestys. Ja joo, toki onhan sillä sitäkin puolta. Mutta erityisesti ne sen kaikki pienet eleet, kun se neuvottelee, kaikki sen ilmeet ja kaikki lausevalinnat. Se on niin koominen, sanavalmis kaveri, että mä voisin vaan kuunnella sitä ikuisesti. Niin suomiduppi kuin se originaali on täyttä timanttia. Sitten täältä löytyy Mulanista tää pahis. Mun täytyy heti myöntää, että mä en muista mikä tän nimi on. Mä muistan vaan, että se on tosi pelottava siinä elokuvassa ja sillä on iso rooli jo ja se lopputaistelu Mulanin kanssa on eeppinen. Mutta mun mielestä tätä ei pysty sanoa sen osalta kovin hyväksi pahikseksi, että siinä ei ollut mitään hauskaa. Mä toivon, että Disney pahiksissa on myös sitä persoonaa ja jotain muutakin kuin vaan se absoluuttinen pahuus taustalla. Tässä mä en nähnyt oikeastaan mitään sellaista. Sen takia mä laitan sen mehin ykköseksi. Ja sitten Jafar Aladdinista. Mä venasinkin, että missä tää kaveri on. Siis, oi jaako. Siis, tää on ihan mun ylivoimainen ykköslemppari Disney-pahis. Mun on vaikea kuvitella, että kukaan menisi enää Jafarin edelle. Mä oon aina rakastanut Jafaria. Se on läpeensä kiero, se on ihan sairaan hauska hahmo, sen ääni on ikoninen, sen designi on ikoninen. Kaikki, mitä se tekee elokuvassa, on vaan täydellistä. Ja aina jos mä mietin The-pahista Disneyltä, niin Jafar on se, kenen kasvot mä aina ensimmäisenä näen. No sitten täältä löytyy Clayton, jota mä kyllä pelkäsin lapsena yllättävän paljon, mutta sitten kun mä oon nähnyt Tartsanin, niin mä en ehkä ihan hirveästi ole kuitenkaan lämmennyt tähän hahmoon. Mä taidan laittaa sen tyyliin kapteeni Koukun taakse. Se on jo silti ihan pidettävä, mä oon aina tykännyt sen designista erityisesti. Mutta mä jotenkin muistelin, että se olisi hauskempi kuin se todellisuudessa ehkä olikaan siinä elokuvassa. No sitten Hans Brosenista, siis... Mä tain laittaa sen trässin ykköseksi. Siis silleen joo, olihan se yllättävää, että se onkin pahis, mutta mä en yhtään tykkää näistä moderneista Disneyn yllätyspahiksista. Mä haluan, että se pahis on jo alusta asti selvillä. Mulla ei ole kertaakaan tullut sellainen satisfying tai sellainen tosi yllättynyt. Mitä? Miten toi voi olla pahis? Olipa siisti twisti, kiitti Disney. Mä oon aina silleen, että please, ei tällaista. Onks täällä se? Joo, on täällä. Täällä on myös tää tuhannen Zootropolis, mikä tää onkaan tää lammas. Siis toinen trästieri. Mä oon tehnyt videon joskus Disney-pahiksista. Siinä mä puhuin, että mä en tykkää yhtään näistä twistipahiksista. Mä haluan, että sitä pahiksen pahuutta rakennetaan jo elokuvan alussa, ja sitten se menee koko ajan isommaksi, ja lopulta ihan elokuvan lopussa se pahuus on äärimmillään, ja sitten sankari peittoaa sen. Se on niinku se arkki, mitä mä pahikselta toivon. Se täytyy alkaa, joo, hyvänä, niinku Hans ja toi lammas, mutta täytyy olla kuitenkin jotain elkeitä jo tiedossa, että okei, nää on selvästi jotenkin epäilyttäviä hahmoja. Ytsma! Ei, mä rakastan keisari uudet kuviot. Tää menee best tieriin, mutta mun on tosi vaikea nostaa tätä kovin ylös täällä. Mä saatan laittaa Cruella de Vilin eteen. Siis ehkä yksi hauskimpia Disney-pahiksia jälleen. Joo, se on pahis, mutta mä en näe sitä ihan hirveän pahana. Musta se on enemmänkin sellainen koominen hahmo, ja koominen on koko leffa siis. Hopon Poppo on mun mielestäni kaikista hauskin Disney-leffa, mitä on ikinä tehty. Ja tokana on Keisarin uudet kuviot. Siinä on sellaista idioottihuumoria, joka puree muhun ihan täydellisesti. Ja Ytsma yhdessä Kronkin kanssa on se isoin syy, minkä takia se leffa on niin hauska. No sitten, kaksin karku teillä. Tangledista Mother Gothel, eli tähkäpään äiti. Siis mun täytyy sanoa, että mä kyllä tykkään siitä. Se on nimenomaan sellainen kiero äitihahmo, ihan niin kuin toi paha äitipuoli Tuhkimosta. Et se on mun mielestä kiinnostava se dynamiikka sen ja tähkäpään välillä, ja sitten miten hiljalleen niiden se suhde alkaa ilmiselvästi rakoilemaan, ja lopussa tähkäpää laittaakin kovasti sitä vastaan. Mä jopa tykkäsin tästä niin paljon, että mä laitan sen naissin viimeiseksi, joo. Nuoliekit! Nuoliekit! Prollo on jälleen kerran ihan sairaan hyvä pahis. Mä taidan laittaa sen Scarin taakse ja jälleen kerran bestiin. Mä arvasin, että bestissä tulee olemaan ruuhkaa. Mut siis Frollo, tekopyhä, pappipaskiainen. Ihan sairaan kuumottava hahmo ja sit se törstää sitä Esmeraldaa ja...
siis toi elokuva tuntuu, että sitä ei olisi pitänyt suunnata lapsille. Silleen, kuka vanhempi sanoo, että hei rakas Ville Valtteri 5-vuotias, sun täytyy nähdä Notre Damen kellonsoittaa. Musta se oli ihan loistava lapsille tarkoitettu elokuva. Ei, mun mielestä toi elokuva oli sellainen, että mä en ikinä hiffannut sitä lapsena. Musta se oli tarpeettoman pelottava. Teemat oli sellaisia, mitä mä en todellakaan ymmärtänyt juniorina. Mutta aikuisena tosta elokuvasta on muodostunut yksi mun omia suosikkejani, ja yksi isoimpia syitä siihen on tää kyseinen hahmo. Se on ihan hirvittävän kuumottava alusta loppuun asti. Ja se tapa, miten sekin ajetaan loppua kohden suorastaan hulluuden partaalle, ja miten se saa lopulta surmansa. Ah, niin dramaattinen, niin huikea hahmo. Herkulesista nämä kaksi idioottia menee aika meh-kategoriaan sinne keskelle. Hauskojahan ne on. Samaa voisi sanoa näistä Tuhkimon sisarpuolista. Laittaisin tyylin tuohon. Sitten tää kissa on trässi. Oh! Aarreplaneetasta tää! Miksen mä muista, mikä tämän kaverin nimi on? Siis tää on... No joo, se nyt luokitellaan pahikseksi, mutta enemmän mä näen hyviksenä tämän hahmon. Se suhde, minkä se rakentaa sen päähenkilön kanssa, on ihan huikee. Ja Aarreplaneetta kuuluu yksi mun lemppari. Se taitaa jopa mennä mun top 5 suosikki Disney-elokuviin. Jos ette ole nähneet sitä, se on yksi isoimpia underrated elokuvia Disneyltä. Ja tää hahmo, te tuutte rakastumaan muun muassa siihen. Mut miten mä voin muistaa sen nimeä? En ymmärrä. Mä taidan laittaa tään naissin tuo. Joo. Mä tykkään niin paljon, kun siitä tulee suorastaan sellainen isällinen hahmo. Ja mä näen siinä jotain sellaista turvallista sukulaismiestä. Sitten prinsessasta ja sammakosta tää noitatohtori. Siis mun täytyy sanoa, että mä oon tykännyt tosi paljon aina tän designista. Se näyttää vartalaltaan niin kuin se voisi olla joku Jafarin velipuoli tai vastaavaa. Mutta mun mielestä sillä on tarpeeksi hyviä juttuja, että se kantaa myös omana pahiksenaan. Sen oma pahisbiisi on bängeri ja kaikki ne sen voodoo-touhut ja sen kuumottava olemus kaikin puolin ja se ääninäyttely. Mun mielestä kaikki riittää perusteluihin, että se menee naisin ykköseksi. Ei se ehkä ihan noiden ikonisimpien Disneyn kärkihevosten kanssa samaan sarjaan kuitenkaan mahdu. Sitten, mä vihaan lehmäjengiä. Toi tulee olemaan vika tällä listalla. Wreck-It Ralphista karkkikunkku. Siis mun täytyy sanoa, että mä en pidä tästä hahmosta, mutta mä tykkään siitä sen backstorista, että se oli ennen se turbo siinä vanhassa pelissään. Ja sitten lopulta, kun kukaan ei enää pelannut sitä, niin sitten se alkoi keplottelemaan ja tekemään niitä hämärähommia siellä. Ja lopulta siitä tuli sen uuden pelin kuningashahmo siellä. Ja sitten kun se käy ilmi, oli vaan sitä, että oikeastaan aika siistiä. Mä en nähnyt itse henkilökohtaisesti sitä. Mutta se on niin ärsyttävä olemus, että mä tämän laittaa sen tyyliin tuohon. Sitten Moanasta toi rapu. No se on kans sellaista meh-kategoriaa. Arttu Viskari on se suomenkielinen ääni. Sitten Atlantiksesta tää pahis. Siis tää oli tosi tylsä pahis. Ei tästä ihan hirveästi sanottavaa. Ne kaikki muut hahmot oli niin paljon mielenkiintoisempia. Mä laitan sen tonne mehiin vaan. Sitten Big Hero 6:stä tää pahis. No siis se on kans hyvä leffa ja niin edelleen, mutta tää pahis on loppupeleissä jälleen kerran aika tylsä. Mä laitan sen tyyliin tuohon mehiin. Jos me scrollataan tänne alas, niin mun mielestä nämä loput pahikset on suhteellisen sellaisia turhia. Niin kuinka moni teistä edes muistaa Herkulesista vaikka tätä ihme kentauriäijää. Sitten täällä on noi Titaanit ja Kyklooppikin erikseen. Moanasta toi kaksinkarkutella tää ja sitten Frozenista. Mä jotenkin edes luettele tuota pahikseksi. Tollaisia joo, ne oli ikäviä siinä leffassa, mutta mun mielestä tuntuu, että me voidaan jättää tää lista tähän. Eli tässä olisi virallisesti meikäläisen Disney-pahislista. Ja täytyy sanoa, että mä oon hivenen yllättynyt, että jopa 7 pahista nousi ihan tohon best-kategoriaan. Ja se on kuitenkin sellainen, mitä mä haluaisin ajatella, että sinne ei kovin väliin perustein pääse. Mutta mä pystyisin jokaisesta noista 7 puhua tuntikausia, että minkä takia mä rakastan sitä hahmoa. Mä en näe mitään syytä, että niiden pitäisi tippua vähän alemmaksi. Mutta kertokaa kommenteissa, miten teidän Disney-pahislista menisi. Onko joku teidän mielestä täällä liian alhaalla, onko joku liian ylhäällä? Ja sitten näistä, jotka mä luettelin turhakkeiksi, onko joku täällä sellainen, minkä te näkisitte myös nousevan jonnekin tänne korkeuksiin? Mut joo, kertokaa kommenteissa, kuinka päin pyllyä tää mun listaus meni. Tehkää oma parempi tuolla kommenteissa. Mä mielelläni luen niitä. Ja kuten aina, me palataan ensi videossa. Ehdottakaa myös uusia tierlistoja, mitä mä voisin tehdä. Nähdään. Moi moi!